Eli tervetuloa tähän kauniiseen aurinkoiseen syksyiseen iltapäivään viettämään aikaa markkinalähtöinen kilpailuetu-webinaarin parissa. Ja tämä webinaarihan perustuu Markku Vierulan Löydä kilpailuetuusi -kirjan pohjalle ja muun Markun asiantuntemuksen pohjalle. Ja tässä päästään nyt vähän sitten ehkä laajemmin ja syvemmin myös pyörimään siihen ajatukseen, että mitä ne innovaatiot tarkoittaa sitten strategian näkökulmasta. Et me on saatu tänne myös Marko Mäkinen vähän alustaa sitä, ja sen jälkeen kun me on päästy eteenpäin tässä keskustelussa, niin me sitten käytetään tätä Markun kanssa tehtyä sisältöä, mistä sitten Markokin on mukana keskustelemassa, ja te osallistujat pääsette mukaan myös tuomaan omia ajatuksia, pohdintoja tähän liittyen. Niin saadaan semmoinen hyvä niin kuin vuorovaikutteinen loppu, jossa päästään sitten ehkä syventyä joihinkin tiettyihin teemoihin, mitkä eniten sitten kiinnostaa. Ja tämä kokonaisuus on yhteiskehitetty osana Jyväskylän yritystehtaan Kyky kasvaa kestävästi -hanketta. Ja tämän hankkeen tavoitteena on ollut mahdollistaa uudenlainen tapa käydä sitä keskustelua siitä, mitä se kilpailuetu on. Ja auttaa yrityksiä sitä kautta kasvamaan ja menestymään. Ja myös tällä hetkellä pärjäämään tässä markkinassa, mikä meillä on. Ja tämän Pakan tehtävä, yksi ajatus, kun me on sitä niin kehitetty Markun kanssa, on ollut se, että nekin yrityksen henkilöt, asiantuntijat, jotka normaalisti ei tämän teeman ympärillä hirveästi viivy, niin pystyisi näkemään, sanottaa niitä asioita, ilmiöitä, jotka tähän kokonaisuuteen liittyy. Ja näiden korttien avulla me löydetään niitä sanoja niille asioille, jotka ehkä aikaisemmin on ollut vähän hähmäisiä, että nyt en oikein saa tästä kiinni, niin tämä korttipakan tehtävä myös auttaa sitä selventää, että mistä niin on kysymys, mitä juttuja tähän liittyy. Ja sitten kun me päästään näistä keskustelemaan sen sanotuksen kautta, niin sitten me päästään kehittämään niitä asioita ja sitten viemään sitä käytäntöä, joka sitten parantaa sitä meidän kilpailuetua siellä markkinassa. Ja me ollaan iloisia, että Topasia on valittu tähän kumppaniksi Markun asiantuntemuksen kiteyttämiseen. Ja mehän niin toimitaan sitten alustana tälle Pakalle, että sitä voidaan hyödyntää sitten niissä keskusteluissa. Ja kaikille ei varmaan Topasia ei ole vielä tuttu, niin jos mä muutamalla sanalla sitä avaan, että mitä Topasia on, niin Topasia on hyötypeli, jolla kuka tahansa voi käydä helposti osallistavia ja tuloksellisia keskusteluja eri teemoista. Ja tässähän tosiaan me on hyödynnetty sitä Markun asiantuntemusta tämän kokonaisuuden rakentamiseksi, mutta kaikilla yleensä löytyy sitä oman yrityksen tietämystä, ymmärrystä, ja me voidaan Topasian avulla myös kiteyttää niitä hyvin nopeasti käyttökelpoiseen muotoon. Ja erityisen jännityksellä odotan kyllä itse sitä lopun keskustelua, että miten me päästään niin kuin hyppää vielä astetta pitemmälle sitten Markun kanssa. Mutta tässä ehkä tämmöinen niin kuin aloitus, mistä me ollaan niin kuin tekemässä, mihin me ollaan menossa ja mitä me tänään niin kuin pyritään saamaan aikaiseksi. Niin mä sanoisin, että vaikka Markun kuva ei näykään, niin eiköhän me päästä Markku lauteille kertoa tästä markkinalähtöisestä ajattelusta ja markkinalähtöisestä kilpailuedusta ja kuinka se voidaan löytää. Ole hyvä, Markku. Joo, kiitoksia. Tervehdys kaikille. Soundcheck, että kuuluuhan mun ääneni nyt sitten? Ääni kuuluu erinomaisesti. Joo, mä oon pahoillani, että tommonen tekninen bugi tuli tuohon, ettei saada kamerakuvaa. Olin laittanut ihan valikoinut silitetyn kauluspaidankin tähän tilaisuuteen. Mutta ehkä me voidaan näin keskittyä paremmin sitten sisältöön. Joo, tuossa on tommonen sana kuin markkinalähtöinen ajattelu. Ja se on varmasti monille hyvin vieras. Sitä lähdetään nyt käymään läpi, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Otetaan seuraava. Että me opitaan ajattelemaan uudella tavalla, täytyy haastaa myöskin oma ajattelu. Ja moni haluaa kyllä muuttaa maailmaa, mutta on haluton muuttamaan omaa ajatteluaan. Tämä markkinalähtöinen näkökulma on sinulle, joka haluat sekä että. Otetaan seuraava. Ja vähän filosofisesti aloittain, niin voisi sanoa, että voidaksemme luoda uutta, jotta voisit luoda merkittävää uutta, on sun ajateltava uudella tavalla. Ja se tarkoittaa sitä, että on ajateltava asioita, joita et ole vielä ajatellut. Eli tarvitaan kokonaan uusi ajattelumalli ja markkinalähtöisyys tarjoaa sen. Tässä on vähän mun taustaa.
jos tuot nyt jotain kaivaa, niin semmoinen kirjoittamisen kynänkäyttäjä näkyy koko uran läpi, että on aloittanut toimittajana ja sitten copywriterina, luovana johtajana ja nyttemmin kirjailijana sitten 10 vuotta ja yrittäjänä toiminut ja olen ollut perustamassa 5 yritystä, että jonkun verran on kokemusta sitten yrittämisestä, että ihan pelkästään teoriasta ei ole kyse ja kohtalaisen menestyksellinen ura on tullut tehtyä varsinkin markkinointitoimistossa eri rooleissa ja koska uuden luomisessa on aina kyse myöskin luovuudesta, mä kutsun sitä termillä business-luovuus, jolla mä tarkoitan sitä, että kyse ei ole siitä, että keksitään luovaa markkinointiviestintää, joka sekin on tärkeää. Business-luovuudella tarkoitan asioita niin kuin uusien liikeideoiden, uusien tuotteiden, uusien ylivertaisten palveluiden keksimistä. Niin olen voittanut sitten ihan mukavan pinon palkintoja luovilla töillä Suomessa ja kansainvälisesti. Joo. Ja tähän aiheeseen liittyen mä olen ottanut markkinalähtöisen ajattelun, siirtänyt sen kilpailuedun löytämiseen. Se on sen käytännön sovellutus. Olen julkaissut aiheesta 2 kirjaa kotimaassa. Olen 4 vuotta sitten ilmestyi Löydä kilpailuetusi, käsikirja strategia-brändin kehittämiseen, joka on nyt toisessa painoksessa. Sen varaan sitten, jos jotain meriittiä sille voisi hakea, niin Turun kauppakorkeakoulussa käynnistyi markkinalähtöinen kilpailuetukurssi tämän kirjan siivittämänä, koska, mitäs se professori nyt kertoi, olin osannut tuoda jotain uutta jo olemassa olevan teorian päälle ja sanoittaa erinomaisen hyvin abstraktin ja vaikeasti hahmoitettavan asian. Ostan tämän ajatuksen ihan täysillä, tätä mä siinä hainkin. Ja nyt sitten viime vuoden lopussa julkaisin kansainvälisen version yhdessä huippuluokan kustantajan eli Springerin kanssa. Kirja on myöskin kansainvälisesti ainoa lajissa ja siinä ehkä se olennaisuus on juuri se käytäntöön siirtämisen niin kuin tematiikka. Otetaan seuraava. Olen saanut Philip Kotlerin, ilokseni olen saanut Philip Kotlerin lukemaa kirjani ja tässä on hänen kommenttinsa kirjasta. Ja siellä on tietysti paljon muitakin kovasti arvostamia esilukijoita, muun muassa Marko Mäkinen on molemmissa kirjoissa esilukijana. Mennään seuraavaan. Nyt sitten kirjan niin kuin status tällä hetkellä. Se on 173 akateemisessa kirjastossa 6 formaatissa ympäri maailman. Sitten tuossa on mainittu muutamia kaikkien tuntemia huippuluokan yliopistoja ja korkeakouluja. Noissakin se löytyy Yaleista, Harvardista, Whartonista, MITistä, INSEADista, Stanfordista, Berkeleystä ja niin edelleen. Se kansainvälinen kirja löytyy ResearchGateista, jossa se tavoittaa sitten mukavasti uusia lukijoita opettajien ja opiskelijoiden kautta ja sitten se on myöskin sadoissa kirjakaupoissa kaikilla mantereilla. Tällä vyörytyksellä oli tarkoitus, että mä positioin itseni nyt sitten ihan kansainväliseksi asiantuntijaksi tämän aiheen tiimoilta. Nythän kaikki tietysti sitten uskoo, että näin se varmasti on. Joo, mennään semmoisen kaavan kautta, että meillä on tietty ajattelutapa ja markkinalähtöinen ajattelu täytyy saada ajettua siihen kaistaan, mutta ensin täytyy päästä pois siitä vanhasta mallista. Miten olemme tottuneet ikiaikaisesti ajattelemaan niin kuin bisnestä? Esa Saarinen kysyy hienosti, että olemmeko uomakipittäjiä? Ja jos vastaus on, että olemme, eli ajattelemmeko silloin väärin, ja pitääkö meidän ajatella niin kuin se ajattelun perusta uusiksi? Onko kyse ajattelun kumouksesta? Seuraava. Tämä on se perinteinen ajattelu. Se on tuotetuotanto, hinta ja kilpailijalähtöinen ajattelu. Ja sen ytimessä on tämmöinen, että suomalaisena osaamisena on perinteisesti pidetty tuotteiden ja palveluiden perinpohjaista tuntemusta. Seuraava. Siitä sitten syntyy tämmöinen ajattelu, että meillä on tässä nämä tuotteet ja palvelut, kenelle me voisimme ne myydä. Ja tietysti kilpailuedusta kun puhutaan, otas tuo paprika tuossa, niin jokainen yritys tietysti ajattelee, että
ne on hyvin yksilöllisiä. Ne sijaitsee vähän eri paikassa, niillä on ehkä erilainen aukioloaika ja ne näyttää erilaisille, mutta markkinoiden näkökulmasta valtaosa tuotteista ja palveluista niin kuin näyttää olevan sitä yhtä ja samaa. Seuraava. Ja se taas johtaa sitten siihen, että on syntynyt 2 merta. Vallalla on tuo Punainen meri, jossa kaverin ilmekin on vähän tuskainen, ei tule kalaa sieltä ollenkaan. Ja se on muuttunut verisen punaiseksi siitä, että siellä on ihan järjettömän kova kilpailu toimijoiden kesken. 10 vuotta sitten syntyi käsite Sininen meri, johon suurin joukoin kannustettiin yrityksiä ja siirtymään, eli semmoiselle alueelle, jossa ei ole vielä kilpailua. Sininen meri on hyvä ajatus, mutta sekin on tuotelähtöisesti. Lähtökohtaisesti Sininen meri perustuu tuotelähtöiseen ajatteluun, eli siihen, että kilpaillaan jo olemassa olevilla markkinoilla ja niillä olemassa olevilla tuotteilla. Markkinalähtöinen ajattelu lähtee siitä, että pyritään kokonaan luomaan uusia tuotteita, ylivertaisia tuotteita ja palveluita ja sitä kautta luomaan uutta markkinaa. Mutta semmoisena jatkona tuohon Punaiselta mereltä Siniselle merelle, niin markkinalähtöinen ajattelu lähtee Siniselle meren ulapoille seilaamaan. No, tämä tuotelähtöinen ajattelu, mistä se johtuu? Tässä on pari tylyä lukua. Liittyy tähän viime päivien keskusteluun huonoista johtajista tai yritysten rohkeuden puutteesta, kunnianhimon puutteesta. Otapa ensimmäinen luku sieltä. Okei, eli missä se ongelma luuraa oli tässä se järjestys? Seuraava. Tämä kalvot osoittaa, että 2 seuraavaa kalvoa kertoo, että missä ongelma luuraa. Tässä on tämmöinen World Economic Forumin iso selvitys. Se tutkii yrityksiä kansainvälisesti. Tässä on vissiin joku 138 yritystä. Ja niissä Suomi on niin kuin top 10 maa innovaatioissa, niissä niin kuin keksinnöissä. Me ollaan siinä kärkijoukoissa. Me ollaan siinä Ruotsin ja Norjan ja Japanin kintereillä. Se on vähän niin kuin maratonjuoksussa, että kärkiryhmä kulkee ihan omaa tahtiaan. Mutta sitten kun me katsotaan seuraavaa kalvoa, huomataan, että sitten kun se innovaatio, se keksintö, se patentti pitäisi osata markkinointiosaamisen avulla differoida ja viedä markkinoille, me romahdetaan sijalle 87. Ja me ollaan siinä, ollaanko me nyt Georgian ja Afrikan maiden jäljessä. Ei mitään pois niiltä Afrikan mailta, mutta kyllähän tämä on siis järkyttävä lukema ja fakta tämä romahdus. Eli meiltä puuttuu se markkinoinnillinen osaamus. Itse puhun tässä yhteydessä strategisesta markkinoinnista. Ja tuommoinen pieni matokuvio tuossa osoittaa Suomen sijoitusta näissä isoissa mittauksissa niin kuin aikajanalla, niin se on tippunut koko ajan. Ja tällä hetkellä taidetaan olla vielä huonommalla sijalla. Eli tässä on se mun mielestä se ydinongelma, miksi suomalaisten yritysten tuottavuus ei ole sakkaa, ei ole kohentunut. Me osataan kyllä keksiä kaikenlaisia, mutta se, miten se koko se elinkaari, miten se viedään markkinoille, se meiltä puuttuu. Eli fakta on, että vaan ani harvalla tuotteella, palvelulla ja yrityksellä kautta organisaatiolla on kilpailuetu. Markkinoiden näkökulmasta kaikki tarjoaa enemmän tai vähemmän samaa, ja sehän tietysti johtaa sitten yksittäisen yrityksen kannalta hintakilpailuun tai tämmöiseen luisumiseen niin kuin harmaaseen massaan. Eli tuotelähtöisessä ajattelussa aina etsitään suurinta myyntiväittämää, niin sen sijaan pitäisi löytää ja luoda arvo, joka halutaan nostaa. Ja se onkin ihan eri peli sitten. No miten se tapahtuu? Lyhyt versio on siitä, että muokkaa markkinoita, mutta muokkaa niitä niin, että luot uutta ja merkittävällä tavalla uutta. Suomalaisista yrityksistä yli 60% sanoo luoneensa uutta, mutta valitettava tosiasia on, että se uuden luonti on jäänyt tämmöisen niin kuin marginaalisen kehittämisen varaan. Ja se on ollut lähinnä hienosäätöä. Eli sen uuden luominen syntyy sillä, että yritys ymmärtää asiakkaiden
tarpeita paremmin kuin kilpailijansa. Ja yritys, mä lisäisin vielä tuohon, vaikka sitä ei tuossa lue, yritys ymmärtää asiakkaiden tarpeita paremmin kuin asiakas itse. Eli se tarkoittaa sitä, että pitää luoda jotain sellaista, mitä se asiakas ei tiedä edes odottaa, ennen kuin sille se tarjoillaan ja se toteaa, että tämä oli juuri se, mitä minä tarvitsin. Joo. No, että me päästään siitä tuote, tuotanto, hinta ja kilpailijalähtöisestä ajattelusta, tarvitaan Big Bang-räjäytys vanhan maailman hävittämiseksi, ja se tulee tässä. Ei käydä tätä sen kummemmin läpi. Tässä on Philip Kotlerin strategisen markkinoinnin määritelmä. Tuosta seuraavalla slaidilla, palautus vielä vähän tuohon takaisin, niin tuot voisi poimia tuommoisia niin kuin ydinsanoja, the science and art, jolla löydetään, luodaan ja toimitetaan arvoa, on ne keskeiset sanat. Ja Kotler määrittelee tämän niin kuin ei markkinointifunktion tehtäväksi, vaan niin kuin markkinointiosaamisen tehtäväksi. Markkinointifunktio on tietysti sitten se olennainen toimija siellä. Joo, seuraava. No mitä se tarkoittaa sitten? Määritelmät on aina, niille pystyy vähän niin kuin mossaamaan, että joo, kyllä mä tiedän mitä ne tarkoittaa, mutta ei ne aina sitten kuitenkaan aukea niin helposti. Tässä on sitten, olen tehnyt saman rautalankamalliksi, arvon löytäminen, arvon tuottaminen, arvon viestiminen ja sitten tietenkin lopulta arvon lunastus. Ja jos me vedetään jakolinja tuohon keskelle, niin suomalaiset yritykset, älä mene vielä siihen, niin me huomataan, että kaikki suomalaiset yritykset, jotka tarjoaa siis sitä samaa kuin kaikki muutkin, niin pyrkii sillä arvon viestimisellä löytämään sen asiakaskuntansa. Kun taas esimerkiksi ruotsalaiset tai muut läntiset naapurimme osaa paljon paremmin tämän uuden arvon löytämisen ja sen tuottamisen. Ja tämä markkinalähtöinen ajattelu ja strateginen markkinointi lähtee uuden merkittävän arvon löytämisestä. Joo. No mikä se kilpailuetu sitten on? Klassisesti, ja klassinenhan tulee sieltä niin kuin tuote, tuotanto, hinta ja kilpailijalähtöisestä ajattelusta. Että kilpailuetu voi perustua hintaan, eli myydään riittävän pienellä hinnalla. Joku Tokmanni on hyvä esimerkki siitä. Sen kate on pieni, mutta siinä liikkuu paljon tavaraa kassahinnalla. Se tekee siitä volyymista sen tuloksensa. Tai se voi perustua fokusointiin, joka tarkoittaa siis sitä, että yritys fokusoituu tekemään tiettyä asiaa tai tiettyyn kohderyhmään. Ja sitten se kuningaslaji on tietysti differointi, eli luodaan jotakin, erotutaan kilpailijoista. Mutta tuotelähtöisen ajattelun ongelma on, että siinä pyritään erottumaan kilpailijoista. Se kilpailu käydään siellä jo olemassa olevilla markkinoilla. Kun markkinalähtöinen ajattelu, kuten aikaisemmin tuossa totesin lyhyesti, niin pyrkii siihen, että luodaan kokonaan uutta markkinaa. Joo. Ja nyt tämä on niin kuin tärkeä ymmärtää, kun monesti mä huomaan, että sekoitetaan aina kilpailukyky ja kilpailuetu. Kilpailukyky on niitä tekijöitä, joista se kilpailuetu rakennetaan. Jotta yritys voi saavuttaa kilpailuedun, on sen kyettävä tuottamaan asiakkaalle arvoa, tietysti ainutlaatuisella tavalla. Ja asiakas kokee arvoa, kun yritys parantaa asiakkaan toimintoja sillä tavalla, että tehdään tuttu asia paremmin tai kehittämällä jotain uutta asiakkaalle, jonka hän kokee paremmaksi kuin jo olemassa markkinoilla olevat ratkaisut, tai alentamalla asiakkaan kustannuksia. Ja kilpailuetu syntyy, kun yritys toteuttaa lisäarvoa tuottavaa strategiaa, jota kukaan nykyinen tai potentiaalinen kilpailija ei toteuta tai sen ei ole mahdollista toteuttaa. Kilpailuetu on markkinalähtöisen ajattelun mukaan jotain ylivertaista ja nimenomaan markkinoiden näkökulmasta. Ei siis sitä, että erottaudutaan vain kilpailijoista, vaan markkinoiden näkökulmasta. Ja se onkin kaikkein vaikeinta, sen luominen. Eli tässä lyhyesti tuotelähtöinen versus markkinalähtöinen, good guy and the bad guy. Olkoon nyt markkinalähtöinen se bad guy tässä, niin tuotelähtöinen liiketoiminta on tuotteiden valmistamista. Markkinointi plus myynti pyrkii myymään yrityksen tuotteita. Ne on kauppaamistoimenpiteitä. Kun markkinalähtöinen liiketoiminta on arvojen löytämistä ja niiden luomista ja niiden tyydyttämistä. Tuotannon tehtävä on valmistaa markkinoiden haluama tuote.
Ja markkinat ei usein tiedä edes, mitä ne haluaa, koska monesti ajatellaan, että kaikki on jo keksitty. Joo. Tässä nostan väliin tuon brändin merkityksen. Kaikki puhuu aika paljon brändeistä, meidän brändistä ja minun brändiä, että kaikki on brändejä. Tosiasia on kuitenkin, että brändiksi ei oikein voi ilmoittautua, että se asema pitää niin kuin lunastaa. Ja tässä on mun reittikarttani brändiksi. Ensin on tuote tai palvelu, siitä sitten oikeita asioita tekemällä oikealle kohderyhmälle syntyy tuotemerkki ja edelleen merkkituote, ja siitä loikka brändiksi on aika pitkä. Ja se on se haastavin väli. Tämä on tärkeää ymmärtää, että tämä brändin rooli niin kuin myöskin sitten tässä niin kuin startup- ja innovaatioiden yhteydessä. Ja sitten lopulta on superbrändi, Bentleyt ja ehkä huippuluokan kosmetiikat ja kaikki sen kaltaiset. Mutta mitä enemmän edetään tuolta vasemmalta oikealle, sitä haastavampaa on sen toiminnan kehittäminen. Ja sitä johdonmukaisempaa se täytyy olla. Kuka tahansa voi kehittää tuotteen ja palvelun tai tuotemerkin. Sehän on usein siihen riittää visuaalinen ilme ja nimi. Joo, mennään eteenpäin. Paljon puhutaan innovaatiosta. Se on startup-yrityksissä hyvin yleinen sana. Mutta innovaatio ei vielä ole sinänsä kilpailuetu. Mutta kun mä väitän, että kun toimija luo niin kuin markkinalähtöisen kilpailuedun, ei siis kilpailuedun, että se eroaa kilpailijoista, vaan markkinalähtöisen kilpailuedun, eli jotain ylivertaista uutta, oli se sitten tuote, palvelu tai toimintamalli, niin se on myös innovaatio. Ja koska markkinalähtöinen ajattelu on paradigman muutos, se muuttaa kaiken niin kuin tavallaan jo olemassa olevat käsitteet, minkä takia tämä korttipakkakin on tehty, niin siellä startup-skenessä puhutaan usein siitä, että koska tuote on fit to market, eli se on lähtökohtaisesti tuotelähtöistä, kun markkinalähtöinen ajattelu pitäisi ajatella enemmänkin fit from market, eli kun sitä innovaatiota tai tuotetta tai palvelua lähdetään kehittämään, niin on hyvä katsoa, että kenelle me voitaisiin niin kuin hahmottaa vähän, että kenelle tämä on, minkälaiseen käyttöön tämä tulee, mikä on se niin kuin asiakas, jolle tämä voi olla. Ja se antaa niin kuin mahdollisuuden sitten toimia ikään kuin palloseinänä. Se tuo tietoa sieltä markkinoilta. Sen avulla voi luodata niin kuin sen tuotteen kehittämistä. Siksi mä olen kääntänyt tämän fit from market ajatukseksi, josta täytyy kiittää. Ensin mä kuulin tämän Laura Turuselta. No, paljon puhutaan vastuullisuudesta, ja se on tietysti ESG kautta mega trendi. Ja voi sanoa sillä tavalla, että kun yritys löytää kilpailuedun, ja sitten jos siihen liittyy vielä tietty vastuullisuus, niin voidaan puhua kyllä absoluuttisesta menestysyhtälöstä. Siinä on niin kuin kaikki kohdallaan. Siinä hyötyjiä ovat asiakkaat, sidosryhmät, yhteiskunta, ehkä ympäristö ja niin päin pois. Mutta absoluuttinen menestysyhtälö on kyseessä silloin. Ja nyt kun tavallaan mun kannustavat sanat on se, että kun me esimerkiksi suomalaiset ollaan hirveän osaavia, meillä on tiedollista, taidollista, teknistä, tiimiosaamista, meillä on kaikkia kilpailukykytekijöitä jo olemassa, niin meidän on niin kuin hyvä uuden ajattelun kautta siirtyä niistä kilpailukykytekijöistä siihen kilpailuetuun. Mikään ei estä meitä. Kyse on vaan siitä, että me osataan ajatella, eikä anneta sen dominantin logiikan tai uomakipittämisen hallita niin kuin omaa ajatteluamme. Joo, tässä webinaarissa ja tuossa kortissahan on niin kuin pääosin avataan markkinalähtöistä ajattelua, mutta nostin tähän pari sitten myöskin työkalu tuolta omasta kirjastani, että jos se järjestys on se, että ensin pitää ymmärtää se, ensin pitää osaa siirtää tuotelähtöinen ajattelu pois sieltä kaistalta, tehdä tilaa markkinalähtöiselle ajattelulle, sitten kun sen oivaltaa, niin nämäkin työkalut aukeavat ihan eri tavalla, tavallaan uusin silmin. Tässä on 7 strategista pääsuuntaa. Mä kutsun näitä
on määritelty tuossa kirjassa, kutsun näitä poliisin tutkintalinjoiksi, eli vähän niin kuin poliisilla on aina jonkun rikoksen kohdalla tutkintalinja, niin poliisi alkaa sitä yhtä tutkintalinjaa tutkimaan, perehtyy siihen, jossain vaiheessa toteaa, että tällä jatketaan, tai sitten jossain vaiheessa todetaan, että otetaan toinen tutkintalinja käyttöön. Nämä toimii ihan samalla periaatteella. Eli yritys voi luoda radikaalia uutta, hahmottaa toimialan muutoksen, luoda toimialan ratkaisevalla tavalla ylivertaista uutta. Jo olemassa oleva yritys voi löytää uutta omasta toiminnasta, ikään kuin luoda nahkansa uudelleen. Se voi fokusoitua, muotoilla markkinat uusiksi tai sitten jatkaa vanhaan tapaan, missä on oma riskinsä, koska elämme kuitenkin globaalissa kilpailussa, hyperkilpailussa. Se on ikään kuin vähän niin kuin homeongelma, että jos asunnossa saunatiloissa on vähän hometta, niin usein heitetään sitten vähän maalia päälle siihen, mutta ne homeitiöt eivät sieltä lähde kuitenkaan. Kun yritys on hyvässä lentokorkeudessa, kannattaa rupea miettimään, että mitä me ollaan seuraavaksi. Tässä on sitten 3 erilaista kilpailuetua. Kotterin ja Porterin kilpailuetumääritelmä on sellainen ikään kuin strateginen kilpailuetu, ja aika usein se perustuu siihen, että pitää olla kilpailuetu koulukuntia useita. Aika usein sitten esimerkiksi Porterilla se on sitä, että yrityksen on täytynyt pitkän aikaa tehdä töitä, jolloin se on niin kuin saavuttanut ikään kuin semmoisen aseman, jossa se on saavuttanut kilpailuedun. Mutta kun tuo markkinalähtöisesti markkinoille uutta, niin siinä on jo olemassa kilpailuetu. Eli mä oon jakanut sen 3: strateginen kilpailuetu, ratkaiseva kilpailuetu ja erotteleva kilpailuetu. Ja jos näitä peilaa tuohon aiemmin läpikäytyyn innovaation määritelmään, niin strateginen kilpailuetu on sellainen, jossa luodaan jotain radikaalia uutta. Se on usein semmoinen ajatus, jota suuri yleisö ei pysty edes oivaltamaan, että joku keksii tämmöistä. Mulla on tuossa pari esimerkkiä näistä molemmista kohtaa. Sitten on ratkaiseva kilpailuetu, eli tämä on se niin kuin kaikille yrityksille ehkä helpommin lähestyttävä. Eli on olemassa joku tietty markkina tai tietty palvelu ja tuote, ja yritys kehittää sen päälle ikään kuin jotakin ratkaisevalla tavalla parempaa. Ja usein radikaali kilpailuetu tai innovaatio, markkinat hyljeksii sitä, koska me nyt ollaan vaan semmoisia, että ei ole ennenkään ollut, mä en voi uskoa tuohon, että se on totta. Kun tämä ratkaiseva kilpailuetu on se, että toi on ollut olemassa. Ajatellaan tekstiviestiä, niin se oli silloin radikaali innovaatio, kun se tuli, niin hassulta kuin se nyt tuntuu. Sitä tutkimusten mukaan yleisö ei halunnut sitä puhelimiinsa, mutta sen jälkeen tullut WhatsApp on sen niin kuin ratkaisevalla tavalla parempi kehitys. Sehän tietysti hyödyntää sitten sitä älypuhelinta ja digitaalisuutta. Mutta tekstiviesti oli radikaali kilpailuetu ja innovaatio. Erotteleva kilpailuetu, koska olen strategisen markkinoinnin puolesta puhuja, erottuva kilpailuetu on ehkä perinteisempi. Se perustuu tähän niin kuin mediallistuneen ympäristöön tuomaan mahdollisuuden, jossa tuotteistamalla ja viestinnän avulla erotaan edukseen kohderyhmän silmissä. Se ei ole strategista markkinointia, eikä se ole markkinalähtöistä, mutta se on tässä mukana kuitenkin sieltä niin kuin vanhasta maailmasta. Tässä on esimerkiksi yritys, joka luo radikaalia uutta. Tuossa on määriteltynä, se on strateginen kilpailuetu, ja se on syntynyt markkinalähtöisesti. Solar Foods, joka tekee ruoka-ainesta, aineksia, happea ja sähköä hyväksi käyttäen. Ei tule ihan jokaiselle meistä mieleen, että tämmöisen voisi tehdä. Ja investoinnit tietysti tekemiseenkin on isot. Joo. Ja sitten on taas hyvä esimerkki semmoisesta oivalluksesta, jossa mun sanoma on se, että kuka tahansa voi keksiä tämmöisen ratkaisun. Tässä on Päppäts eli vaatelaastari, jossa joukko kotiäitejä miettii, että mitäs me keksitään, kun lapsilla haalarit ja talvivaatteet ja pipot ja kaikki kuluu nopeasti. Tulee kaiken näköisiä kulumia niihin polviin ja selkään ja kaikkea. Ja kun he sanovat, ettei he osaa niin kuin parsia eikä neuloa, niin joku keksi, että voiko sen laastarilla korjata. Ja siitä syntyy oivallus,
2 asiasta. Laastarista ja korjaamisesta. Nyt Fab on jo päässyt niin pitkälle, että se taitaa olla nyt neuvottelemassa Lontoossa UK Armin kanssa yhteistyöstä. Ja nämä on tuonut tähän niin kuin designia ja kaikkea muuta mukaan. Eli tässä on niin kuin oppi tästä on, että kuka tahansa voi keksiä aivan maailmanluokan ideoita, kun asettaa moodinsa vaan siihen tasoon. Tämä on, niin kuin, ratkaiseva kilpailuetu. Tämä on toisenlainen tapa korjata vaatteita ja laittaa hyväkuntoisia vaatteita edelleen, kierrättää niitä. Joo. Nyt ollaan kohta loppusuora. Ja niin kuin mä mainitsin tuossa, en luovuus, vaan business-luovuus. Ja tässä on lyhyt listaus siitä, että mitä se niin kuin edellyttää, että näkee markkinalähtöisesti. No se edellyttää tietysti, että on niin kuin semmoinen kela päällä, että näitä asioita osaa, on niin sanotut kyseenalaistamistaidot ja on taito ajatella toisin. Eli se tarkoittaa kykyä nähdä haaste, ongelma tai mahdollisuus, kykyä vielä kehitellä se parempi ratkaisu ja sitten kykyä resurssit toteuttaa. Eli business-luovuus on aika pitkä kaari. Se ei ole sitä, että keksitään pellepelottomana jotain tai ropelipäänä jotain juttuja, vaan pitää osata niin kuin nähdä, mihin se on tulossa. Pitää olla kykyä toteuttaa se, kehitellä parempi ratkaisu ja sitten myöskin yrityksen kannalta kyky ja resurssit toteuttaa. Ja jos on hyvä idea, niin resurssit aina kyllä löytyy. Se on ihan selkeä. Tässä on kilpailuinnovaatioihin 5 kriteeriä. Se on kirkkaasti läpiajateltu ja niin selkeästi kuvailtu, että se tarjoaa olennaisella tavalla uutta, joko radikaalia uutta tai ratkaisevalla tavalla uutta. Ja siinä ideassa, siinä täytyy olla niin paljon voimaa, että se itsestäkin tuntuu hurjalle. Siinä kun tulee tämmöinen mixed feeling, se herättää epäuskoa ja innostusta. Ei tämmöistä, kun ei tätä kukaan muukaan tehnyt. Miksi me tehtäisiin? Mutta juuri sen takia. Resurssit toteuttamiseen ovat olemassa. Ja sen kilpailuedun innovaation varaan voi luoda uutta toimintakulttuuria. Tämä koskee nimenomaan jo toiminnassa olevia yrityksiä. Yrityksissä on ihan älyttömän paljon erilaista osaamista, mutta se on tämän niin kuin siiloissa toimimisen johdosta, niin yritykset alisuorittaa aika rankasti. Innovaatio tai kilpailuetu usein tulee muuttajana siihen kulttuuriin. Ja tietenkin koko se kaari vaatii sitä, että missä me ollaan huonoja, niin kuin tuossa World Economic Forumin tutkimuksessa tuli esiin, että se pitää olla myöskin viestittävissä markkinoille se kilpailuetu. Joo. Ja mikä sen kilpailuedun rooli on? Me edetään tässä nyt semmoiseen väittämään, että kilpailuetu on hopealuoti, joka läpäisee koko organisaation. Mä avaan sen kohta. Eli jos teet samaa kuin muutkin, sinulla ei ole strategiaa. Sulla on vaan niin kuin liiketoimintasuunnitelmia, toiveita siitä, että me menestymme tässä. Tulee usein strategiat on, että juustohöylää organisaatio, pyöräytetään organisaatio uuteen uskoon, tai sitten vähän benchmarkataan kilpailijoita. Kun ollakin on tuolla tuommoinen palvelu, niin pitäisiköhän meidänkin. Se ei ole mitään uniikkia ainutlaatuista. Joo. Strategiaksi tarkoitettu strategia on strategia vasta, kun se vaikuttaa kaikkien organisaatiossa toimivien ajatteluun ja toimintaan, ja sitä kautta asiakkaisiin ja sidosryhmiin. Joo. Eli kilpailuetu on hopealuoti. Se läpäisee koko organisaation. Kilpailuetu on johdon strateginen linjaus ja päätös. Nyt lähdemme etsimään kilpailuetua, markkinalähtöistä kilpailuetua. Kilpailuetu on se, jolla tuote, palvelu, organisaatio kilpailee vapaalla hyperkilpailulla markkinoilla. Se on ikään kuin, kun on luotu jotain uniikkia, on uniikki hissipuhe, on markkinointi, myynti, viestintä, jonka voi rakentaa jonkun uniikin ja ainutlaatuiseen varaan. Se on missio ja visio. Eli viestinnän kuluja markkinoinnin kuluja voidaan huomattavasti säästää, kun investoidaan enemmän siihen business-luovuuteen, että mitä ylivertaista me tuomme markkinoille. Ei ole vaaraa, että viestintä tai markkinointi sitten hyödyttäisi koko kategoriaa. Ja jos tulee haasteinen kategoria, niin ei kannata lähteä viestimään. Siinä yleensä sitten markkinajohtaja on
se joka hyödyn saa. Kiittää ja saa hyödyn. Mutta kilpailuetu on myös se, jonka varaa yrityksen yhteistä osaamista kehitetään. Esimerkiksi tuotekehitys ja rekry. Hopealuoti, eli se läpäisee koko organisaatio. Ja usein olen aina seurannut strategiakeskustelua, niin siitä on tehty niin valtavan vaikeaa siitä strategiaa niin kuin edes hahmottamisesta. Ja siitä on sitten seurannut se, että esimerkiksi 92%, oli sitä Harvard HBR:ssä mainitusta tutkimuksesta, että Jenkeissä johtajista ei edes tiedä, mitä sillä strategialla tarkoitetaan. Strategia on sama kuin markkinalähtöisen kilpailun luominen. Keep it simple. Ja sitten hienona loppukaneettina, kun yritys luo kilpailuedun, on sillä 1 huoli vähemmän ja 10 ilonaihetta enemmän. Kiitos. Tässä oli mun puheenvuoroni. Kiitos Markku. Tässä oli oikein hyvin hahmottu sitä isoa kuvaa siitä. Meillä oli tullut yksi kysymys, minkä mä halusin kysyä Markku. Se tuli tähän jo niin kuin ilmoittautumisen yhteydessä. Niin tässä kysyttiin, mä laitan sen tuohon chattiinkin, mutta kysymys kuuluu näin, että millainen liiketoimintastrategia, liiketoiminta ja johtamismalli tukee markkinalähtöisen kilpailuedun rakentamista? Ja tähän sä niin vähän tuossa vastailit, sulla oli niin liipaa siitä, mutta pystytkö sä kiteyttämään silleen parissa minuutissa, että mikä tässä niin on, mikä siinä pitää niin muuttaa se yrityksen rakenteessa toiminnassa, jotta me pystytään niin lähteä tekemään sitä markkinalähtöistä kilpailuetua ja luomaan sitä voittavaa kaavaa? No kyllä se kaikkea lähtee ihmisistä ja ihmisiin investoinneista, niin kyllä kai se on se, että yrityksen johdossa, oli se sitten hallitus tai johtoryhmä, niin tekee päätöksen siitä, että nyt pohtii sitä, että onko meillä kilpailuetua, ja kun todennäköisesti ne toteaa, että ei ole, niin nyt lähdetään sitä tekemään sitten. Eli se on niin kuin ylimmän johdon henkinen ja taloudellinen tuki. Se ei tarkoita sitä, että ylimmän johdon täytyy sitä ruveta itse tekemään, tai hallituksen itse tekemään, mutta siellä se hedelmöitetään joka tapauksessa. Et se ei niin kuin liity liiketoimintastrategiaan millään tavalla, vaan siellä täytyy olla se osaaminen, ja strateginen markkinointi on sitä osaamista, mikä auttaa ymmärtää, että mistä tässä on kyse. Sitten on tietysti markkinointi ja viestintä, jotka sitten, kun se arvo on löydetty ja tuotettu, jotka vie sen markkinoille. Sitten on aika niin kuin tehdä markkinointia. Nyt mä erottaisin tässä 2 asiaa, että on se ymmärrys siitä, mitä on markkinalähtöisyys kautta strateginen markkinointi, ja sitten sen jälkeen tehdä markkinointia niiden loistavien ylivertaisten ideoiden niin kuin markkinoille viemiseen. Ei, toi oli hyvä siis se, että tavallaan kiteytettynä se, että johdon tuki pitää olla olemassa, muuten sitä muutosta ei kannata lähteä viemään. Se pätee vähän niin kuin kaikkiin muutoksiin. Ja tässä oli hyvä silta tähän nyt, mitä Marko meillä on ehkä kertomassa niin kuin strategia ja innovaatioiden niin kuin merkityksestä ja miten ne toimii yhdessä. Ja tuossa mitä Markku just sanoi, että se, että strateginen markkinointi. Se vielä tämmöisenä terminä. Mutta kiitos Markku. Kohta jatketaan lisää tässä keskustelussa. Mutta Marko, Suomen johtavia strategia-asiantuntijoita, brändin, markkinoinnin osaaja. Tämmöisellä introlla. Saat itse jatkaa miten haluat, mutta mä annan sulle tämmöisen pienen tärpin tähän, niin ole hyvä. Hei, aina kun kuuntelee Markkua, niin sitä innostuu, sitä sekä turhautuu, että miksi tätä ei tehdä enempää, ja innostuu, että näin pitäisi tehdä. Siinä oli jo niin hyviä asioita, että mä muutamalla omalla tämmöisellä kulmalla ehkä lisään, koska mun mielestä usein niin kuin nämä esteet, että miksi ei tehdä, niin on silleen, että me ymmärretään jotain asioita tietyllä lailla mun mielestä väärin. Ja me nämä innovaatiot helposti niin ymmärretään sellaisina ihan järjettömän, mahtavan, kauhean monimutkaisina asioita, vaikka siitä ei ole kysymys. Eli jos ajatellaan niin kuin innovaatioita, strategiaa, niin ehkä myös vähän käytännön näkökulmasta, niin oma ajatus on se, että hirveän usein me ajatellaan, että innovaatiossa on kyse tällaista niin kuin teknologisesta keksinnöstä, että jostain aivan siis mielettömän isosta, vaikeasta, pitkäaikaista, kalliista jutusta. Ja mehän tehdään Suomessa paljon tällaisia, useimmat niistä on vielä sellaisia, että ne menee pieleen sen takia, että sille ei löydykään, niin kuin, ei saada tehtyä sitä tarpeeksi edullista, että sille ei löydykään tavallaan niin kuin käyttöä. Se on varmaan se selitys, minkä takia me ollaan siellä korkealla innovaatiolistalla, mutta sitten sen kaupallista me ollaan niin kuin surkeita.
Ja toki maailmassa syntyy aina välillä jatkuvasti uusia hämmästyttäviä teknologisia asioita, ja Suomessakin joskus syntyy niitä, mutta meillä on aika konkreettinen kauhea pula muista strategiaa edistävästä konkreettisista ideoista, jotka jollain lailla, että jos me nyt ruvetaan etsimään sitä kilpailuetua, niin meidän pitää saada aika nopeasti tavallaan se konkretisoitua johonkin sellaiseen, joka myös ihmisiä kiinnostaa. Eli siis innovaatio, teknologian lisäksi saattaa tarkoittaa mitä tahansa uutta ideaa, ratkaisua, palvelua, toimintatapaa, joka tietyllä lailla tekee jotain oleellista. Siis jos mietitään vaikka joku aikoinaan Sampo Pankin asuntolaitapäätös tunnissa oli todella merkittävä innovaatio, vaikka ei se teknologiasta ollut kiinni. Se oli prosessien kehittämisestä kiinni. Merkittävä innovaatio, iso vaikutus tavallaan sinne asiakkaan elämään. Tai toinen toimija läheltä kiinteistömaailman tarjouskauppa, jota ei ollut, niin konseptoi tarjouskaupan, tuli uusi innovaatio, kämpät meni kaupaksi ja kiinteistömaailma nousi tavallaan sen markkinan ykkösbrändiksi, vaikka se ei ollut sitä aluksi. Tai joku Snellmanin parempi jauheliha, siis tavallaan vähän naurettava innovaatio. Siis huoneessa pohdittiin, että mitä olisi parempaa jauhelihaa, onko pakko käyttää pakastettua, ei ole. Se oli Snellmanin parempi jauheliha, kuitenkin mieletön tavallaan, että kaikki näistä järjettömän edullisista, nopeista NS-innovaatioista on kaupallisia jättipotteja. Eli siis tavallaan tämän kilpailuedun etsimisen ei tarvitse olla vuosikymmenten projekti, sen ei tarvitse olla älyttömän kallista, se on enemmän ajattelutapa kuin tällainen. Ja tämä on vähän ehkä se, mikä on tuossa strategiajutussa ja tällaisissa innovaatio- ja muissa abstrakteissa jutuissa vähän ongelma, että me ei ymmärretä, että me etsitään nopeasti käytäntöön vieviä konkreettisia asioita. Et siis sinisellä merellä toimiminen ei ole välttämättä mitään älyttömän, sellaista kallista ja vaikeaa asiaa, se voi olla aika helppoakin asiaa. No miten tällainen innovaatio sitten luodaan? Mun kokemuksen mukaan se lähtee tavallaan asiakasymmärryksestä, että joo, Markku puhuu markkinasta, se nimenomaan tarkoittaa sitä, että mitä asiat näyttää asiakkaan näkökulmasta, mitä vaihtoehtoja sillä on. Ja mä puhun suoraan siis usein näissä asioissa, kun mun mielestä esimerkiksi sana vitutus on helpompi ymmärtää kuin innovaatio, niin puhutaan asiakkaan V-käyrästä, eli mikä vituttaa asiakasta jossain kategoriassa tai tekemisessä. Ja mua aina vituttaa, kun me joudun odottamaan. Se vituttaa mua aina. Kaikki innovaatiot, jotka vähentää sitä, että me joudun odottamaan, niin on hyviä. Tai mä vituttaa, jos mä en tiedä jotain vaikka. Niin mä käyn lääkärin jossain testissä ja mä en tiedä, että onko mulla syöpä vai ei, niin mä haluan tietää sen. Ja mua vituttaa, jos mä en tiedä. Tai mua vituttaa, jos mä joudun maksamaan jostain, mistä mä en koe saavani hyötyä, tai kun koen tulevani kusetuksi, mua vituttaa. Ja tehokkain tapa luoda ihan oikea kilpailuetua on innovoida niin, että se ihan oikeasti loivennasta se asiakkaan V-käyrää jollain merkittävällä tavalla. Eli tämä on tavallaan se asiakaskulma, joka pitää mennä. Että aika usein tässä tuotelähtöisessä ja muussa ajattelussa meidän asiakaskulma on sellainen, että perhana, että vitsi, miten me ollaankin fantastisia ja meillä on muuten aivan järjettömän hienot tuotteet ja on ne tyhmiä ne asiakkaat, kun ne maksaa sitten enempää ja valitsee kilpailijan. Ja tämä on tietysti myös siis brändin kirkastamisen ytimessä, ne on samoja asioita tietyllä lailla. Eli tehdään jotain oleellista paremmin. Siis ei välttämättä oleellisesti paremmin, mutta oleellista selkeästi paremmin. Eli jos hirveästi vituttaa odottaa, niin sekin, ettei ihan niin kauan tarvitse odottaa, niin jo auttaa. Tai se, että jos vituttaa, ettei tiedä, niin se, että edes vähän saa tietää, niin on jo parempi kuin ei mitään. Tietysti jos oikein paljonkin, niin tavallaan näin. Eli luodaan sitten tähän V-käyräasiaan liittyviä ideoita, palveluita, toimintatapoja ja niin poispäin. Tämä on tämmöisen lupauksen ja lunastuksen tietynlainen yhdistelmä. Ja mun mielestä Suomessa paitsi, että ei me ajatella näin, me ei uskalleta luvata törkeästi jostain. Että mä esimerkiksi arvostan Markkua sitä, että Markku on uskaltanut luvata, että se on maailman johtava kilpailuedun asiantuntija. Ja sitten jos joku ei usko, niin se on käynyt vielä puskeen ne kirjat tuonne maailmalle niin, että ihmiset huomaa sen. Niin tästä on kysymys. Susta tulee se tarvittava ekspertti, joka puuttuu täältä ja sä osaat luvata sitä. Ja innovaation tietysti tehtävä on, että se on joku juttu, idea, prosessi, toimintatapa, joka lunastaa tosi paljon paremmin, mutta parhaimmillaan siitä voi tulla myös joku keskeinen osa tavallaan sitä lupausta. Eli tässä oli vähän
my two cents about innovations ja niin kuin tavallaan strateginen juttu, ja sitten voidaan mennä ehkä niin kuin juttelemaan, että siinä oli ehkä jo tarpeeksi mouhötystä ja kalvoja. Hei, tuossa heti tuli yksi hyvä kysymys tuonne, Marko, sulle, että sä puhut V-käyrästä, niin miten niin innostuskäyrän vahvistaminen, niin onko siinä järkeä? No se on tietysti mahdollista, mutta kyllä mun mielestä siis en ole ollenkaan sitä miettinyt, että näin ei voisi tehdä, jos pystyy, mutta mulla on ainakin hirveän paljon tarpeita, jotka on ihan todella huonosti täytetty asiakkaana. Ja sen takia tavallaan mä lähden aika usein vähän tuon negaation kautta, että se on ainakin tunne, jota tuotteet ja palvelut aidosti herättää. Et innostustakin varmaan joskus, mutta ja hienosti näin, kunhan ei mennä semmoiseen kuplaan, että me ollaan itse ihan älyttömän kiinnostuttu jostain asiasta, joka ei ole kiinnostava. Ja sitten me yritetään nostaa se innostuskäyrää, kun ei ole mitään syytä innostua. Niin siksi mä lähden tavallaan tuosta, että se innostus tulee tietysti sitten, jos joku on parantanut niin, että eikö niin, mä en joudukaan odottaa. Wow! Mä menin tämmöiseen juttuun ja mä sainkin sen heti. Se tapahtuikin välittömästi, niin mä oon hetkellisesti lähes innostunut, tai ennen kaikkea mä en ole ihan älyttömän pettynyt. Niin siksi mä freimasin sen tämän vitutuksen tavallaan kautta. Joo, innostuskin on hyvä asia, mutta tavallaan, että tuolla on ainakin paljon tunnistettuja tarpeita. Joo, ja toi ajatus mä sain kyllä hyvin kiinni just se, että jos sä oot jo innostunut jostain, niin että sä innostut vielä enemmän jostain muusta, niin pitää aika hyvin olla, jos se on jo sitoutunut asiakas johonkin kokonaisuuteen. Mutta se, että sä oot vittuutunut jostain ja sitten se auttaa sua päästä sen vitutuksen yli, niin siihen on paljon nopeammin se siirtymä sitten, että mä lähden tuosta mukaan. Joo, tuossa B2B-markkinat tuli toinen kysymys, voisi ihan nopeasti vastata siihen, koska toi on ihan relevantti kysymys, se on joskus vaikeampi kuvata, että on helppo käyttää tämmöisiä esimerkkejä, jotka on vähän helpompia kuluttajatuotteita, eli miten B2B-markkinalla. B2B-markkinalla mun mielestä asiakkaan oikeiden asioiden ymmärtäminen on yllättävän heikolla tasolla. Et mun mielestä tehdään ihan liian vähän sitä, että edes ymmärretään, mikä sitä asiakasta vituttaa. Me aina kuvitellaan kaikkea sellaista, että B2B-yritykset ovat tällaisia, he haluavat tehdä vaikka parempaa tulosta, mutta voi olla, että se todellinen tarve sillä yrittäjällä on vaikka päästä jostain ikävästä asiasta helpommin tai jotain muuta. Niin mun mielestä B2B-markkinalla liian vähän tehdään sitä, että mennään testaamaan, mennään katsomaan ja heitetään, että me ajateltiin, että me tehtäisiin kuule nämä teidän maalämpöratkaisut tällaisella tavalla. Että asiakas saattaa olla, että toi ei kiinnosta mua pätkän vertaa, mutta se, että jos te voisitte tehdä noin, niin siitä olisi jotain. Eli usein B2B-puolella näitä syntyy vähän sen takia, että se asiakkaan joko vitutus- tai innostuskäyrä ei ole kauhean selvillä. Ei ymmärretä, miten ne näkee sen asian, vaan päätellään tai tehdään joku tällainen, ei tavallaan altistuta siihen juttuun, vaan me kuvitellaan, että B2B-yritys tai päättäjä on joku mystinen olio, joka toimii rationaalisesti tai tiedätkö, haluaa sitä asiaa, mitä yritysten pitäisi haluta. Mutta ne ei aina halukaan sitä, joskus ne haluaa jotain muuta asiaa, ja siellä on ehkä markkinaa, koska on 1000 sellaista, joka myy luvaten tehostaa tai tiedätkö, säästää tai jotain tällaista, mutta siellä on varmaan valtava määrä V-käyriä ja kohteita, jota ei lainkaan tavallaan täytä. Et musta B2B-puolella sellainen tuote- ja melähtöinen juttu haittaa kyllä ihan hirvittävän montaa toimijaa. Joo, tuossa aika hyviä juttuja, aika hyviä. Sieltä lähtee selkeästi ajatukset jo pumppaamaan lisää vauhtia. Niin mun mielestä tästä on myös hyvä kohta nyt siirtyä siihen kohti sitä keskustelua. Otetaan Markku mukaan tähän peliin. Niin laitatko Susse samalla meidän pelikäyntiin? Täällä rupeaa tulemaan hyviä kysymyksiä. Niin nyt osallistujat voi lähteä liittymään lukemalla tuon QR-koodin mukaan tähän kokonaisuuteen. Päästään vähän lisäämään vuorovaikutteisuutta. Niin ottakaa kameralla, lukekaa liittymiskoodi tuosta tai sitten voi liittyä play.topasia.com tähän sessioon. Ja nythän me käytetään Markun kanssa luotua markkinalähtöinen kilpailuetu sisältöä. Ja tämä on tiivistetty tämä sisältö nyt, pienennetty tätä webinaaria varten, että tämä ei ole ihan niin laaja kuin se oikeasti on. Ja tästä me sitten lähetetään kaikille webinaarin osallistujille vielä semmoinen koodi, jolla saa tämän Markun sisällön käyttöönsä muutamaksi kuukaudeksi. Pääsee, jos haluaa
lähteä testaamaan oman yrityksen oman tiimin kanssa sitä, niin se on kanssa mahdollista. Mutta liittykää mukaan pelisessioon, odotellaan vähän aikaa, porukka pääsee liittymään. Tässä odotellessa semmoinen kysymys tuossa tuli, tämä on kummallekin, tämä on Markulle ja Markolle myös, se tuli tuolla aikaisemmin jo, niin miten sitä strategiaa luodaan niin yksinkertaisella tasolla, että kuka tahansa pystyy sen ymmärtämään ja toteuttamaan. Ja sama tähän kilpailuetuun liittyen, niin onko teillä on aika paljon kokemusta erilaisissa yrityksissä toimimisesta, niin miten se viedään sille tasolle, että siihen pystyy kuka tahansa niin kuin sitten ottautumaan mukaan? Onko kyse strategiasta, onko kilpailuedusta, tai niin kuin Markku sanoi, että itse asiassa se kilpailuedusta muodostuu se strategia. Niin miten te tähän niin kuin? Annetaan mun mielestä Markun vastata, niin mä en käytä lisää kirosanoja ja pahoita turhaa ihmisten mieliä vaikka. Niin sovitaan, että Markku aloittaa ja mä voin sitten jatkaa. Mulla ei ole mikrofoni. Nyt kuuluu kyllä ääni hyvin. Joo. Kiitos Markolle. Mun mielestä toi oli hieno että me ollaan tehty siitä innovoinnista ja kilpailuedun luomisesta semmoinen niin kuin monipäinen mörkö, hirviö, että me tarvitaan vähintään niin kuin tohtoreita, kemian alan tohtoreita ja me tarvitaan muutama biologia ja kaikkea muuta. Se on niin kuin ihan normaalin elämän, niin kuin parhaimmillaan normaalin elämän tarkkailua, oli se sitten yksityis B2B tai B2C ja sieltä niin kuin niiden juttujen poimimista. Siitä ei saa tehdä liian haastavaa, mutta mä ajattelen sillä tavalla, että jos mun väittämä on se, että kilpailuetu on strategia ydin sekä yritykselle että tuotteille, niin mietitään ensin, että onko meillä kilpailuetu, sitten huomataan todennäköisesti, että ei meillä ole kilpailuetu, sitten mietitään, että miten me se kilpailuetu tehdään, sitten huomataan, että sehän pitää tehdä markkinoiden näkökulmasta, ja sitten mietitään, että onko meillä asiakkaille tarjota jotain tietynlaista tuotetta, sitten huomataan, että ei ole, sitten päätetään, että no mehän ruvetaan sitä tekemään, ja sitten kun se markkinalähtöinen kilpailuetu löytyy, niin sitten huomataan, että meillä onkin strategia. Kaikki se liiketoimintamalli, kaikki sen ympärille on paljon helpompi rakentaa. Kun nyt sitä strategiaa lähdetään rakentamaan niin kuin 10 eri suunnasta lukuisten erilaisten teorioiden kautta. Fakta kuitenkin on se Druckerin joskus hyvin sanoma, että kulut on talon sisällä ja maksaja on talon ulkopuolella. Eli kyse on siitä, että miten sä saat sen maksavan asiakkaan huomioon parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tietysti mun teema on se, että no sillä tavalla, että sä luot sille jotain, mitä se ei vielä tiennyt tarvitsevansa. Se on strategia. Se sen kummempaa. Joo, helppo yhtyä tuohon noihin ajatuksiin, että mä olen siis sitä mieltä, että aika usein siis tämmöisessä strategiakeskustelussa yritetään käyttää ihan hirvittävän hienoa kieltä ja yritetään luoda semmoinen vaikutelma, että me ollaan niin kuin fiksuja. Mutta ei silloin väliä olla me fiksuja. Silloin väliä, että tehdäänkö me niin kuin järkeviä asioita, josta asiakas saa hyötyä ja ymmärretäänkö me se. Että olisi tavallaan niin kuin parempi tehdä vähän vähemmän fiksun kuuloinen strategia, joka on ymmärrettävä ja joka niin kuin tavallaan niin kuin siinä. Ja mä sen takia itse koen kovasti, että pitäisi yrittää puhua asioilla sellaisella kielellä, että ihan tavallinen ihminen, kaikki, jotka on töissä, jokainen asiakas, riippumatta koulutustasosta ja riippumatta tästä, pystyy niin kuin tavallaan ne ymmärtämään. Ja tämä on tämmöisen niin kuin kalvohomman tavallaan niin kuin ja muun niin kuin riski, että kun me tehdään niin kuin strategiadokumentaatioita, niin voisi olla parempi, että niitä ei niin kuin tehtäisi tai ne tehtäisiin niin, että ne olisi niin kuin lyhyitä ja selkosanaisia, että ne olisi ymmärrettäviä, että kyllä mun mielestä, jotta se samaan suuntaan menisi, niin kyllä kaikkien pitäisi olla niin kuin aika kirkkaana, että hei, että meidän pointti on esimerkiksi se, että kun ihmisillä on tällainen tarve, ne vaikka tarvii niin kuin, yrityksessä jotain, tiedätkö, niin kuin messuja varten rollappeja, niin me tehdään ne niin kuin nopeiten, mutta ei välttämättä halvalla. Ja tavallaan, että jos tämä on meidän niin kuin, tavallaan niin kuin vähän strateginen ajatus, niin sitten se on riittävän ymmärrettävä, että se on siinä, mutta jos heti kun me nostaa semmoisia abstraktia niin kuin tavallaan kieleen, jossa me todetaan, että luomme kohtaamiselämyksiä hienosti tavallaan niin tuolla, niin sitten se ajatus karkaa ja puhuja ja kuulija ei enää ymmärrä, mistä puhutaan.
Eli toi on vähän sama, mitä me tässä Markun kanssakin tämän sisällön kautta lähdettiin hakemaan, että ihmiset ymmärtäisivät, mistä puhutaan. Että se on se ensimmäinen, että silloin kun ymmärretään, mistä puhutaan, niin silloin voidaan tehdä asiaa eteen jotain, ja silloin lähtee strategia edistyttää, ja silloin me päästään sitä kilpailuetua siellä löytämään. Hei, meillä on nyt porukkaa liittynyt peliin, niin jos aloitetaan pelisessio, ja lähdetään sieltä etsiä sieltä Markun kanssa tekemästä sisällöstä, että miten te osallistujat näette, että mikä on kasvun kannalta se tärkeä asia, kun mietitään markkinalähtöistä kilpailua teidän näkökulmasta. Ja onko sussa meillä noi kommentit päällä, niin jokainen kun on valinnut sen kortin sitten, niin voisi kirjoittaa kommentteihin vielä, sinne kortin yläreunaan tulee, kun olette valinnut semmoinen sininen puhekupla, että miksi te valitsitte sen, mikä se teidän pohdinta siinä on. Että miksi se on otettu se kortti. Niin me päästään sitten Markun ja Markon kanssa siitä vielä keskustelemaan sitten vähän niin kuin lisää, että mikä se teidän valinta on, mitä se ehkä tarkoittaa, ja mitä tuolla heti alussa jo toivottiin, että löytyykö tähän joku case-esimerkki vaikka, minkä kautta tätä voisi niin kuin avata, että mitä tämä mahdollisesti tarkoittaa. Koska ne heti niin kuin auttaa ymmärtää sitä sanotusta, mikä siellä on. Ja tästä kilpailuedun luomisesta ja niistä case-esimerkeistä, niistä aina paljon kysytään, niin mikä on niin kuin tavallaan, jos lähdetään, niin Markku sun tämmöinen suosikki case-esimerkki, ja jos se on kerrottu jo, niin onko joku toinen, että miten on löydetty? Tuossa oli Markollakin hyviä, että se voi olla joskus tosi helppokin, mutta se pitää vaan niin kuin löytää. Niin mikä on, Markku, sulla semmoinen suosikki case-esimerkki kilpailuedun löytämisestä? No, mikrofoni tarvitaan taas. Se kuuluu. Kai kuuluu? Joo. Joo, okei, tämä on vaan lukea tuon pois käytössä. Onhan mulla niitä paljonkin ja mä seuraan niitä aktiivisesti koko ajan. Mä teen jatkuvaa niin kuin listausta, mutta kyllä tuo vaatelaastari on musta niin kuin hieno esimerkki, kun se on voittanut vielä vastuullisuuspalkintoja ja nyt yritys on menossa maailmalle hyvin isolla stylella. Se on tietysti, siitä on seurannut se, että niillä on jäljittelijöitä, mutta se vaan kasvattaa markkinaa ja jäljittelijät yleensä ei vaan pysy mukana, jos yritys satsaa siihen omaa kilpailuetunsa. Tämä on niin kuin se jatkuvan kehittymisen malli. Sen takia vaatelaastari on tuonut designia, nyt ne on menossa sitten armeijan vaatteisiin ja jotka on ilmeisesti aika kalliita niin kuin siihen bisnekseen mukaan. Niin onhan se, ne pystyy niin kuin arvohinnoittelemaan sen paremmin kuin kilpailijansa. Toinen esimerkiksi hyvä B2B-esimerkki on, en nyt muista, onko Tankkauspartio-niminen yritys. Se siis pitää tämmöisiä isoja koneita ja laitteita tarvitsevien yritysten niin kuin bensa, polttoaine ja öljytarpeesta huolta. Eli ne ei myy niin kuin bensaa ja tarvikkeita litrahinnalla, vaan niiden lupaus on se, että me pidämme ne kalliit investoinnit, ne kalliit laitteet sekä polttoaineiden että öljyjen osalta jatkuvasti kunnossa. Eli ne tarjoaa sitä palveluna. Eli ne katsoo sen saman bisneksen ihan uudella tavalla. Minusta se on ihan loistava esimerkki. Ja tietenkin toiminta, ne ottaa vastuun siitä toiminnan jatkuvuudesta, mutta myöskin saa korvauksen sitten siitä sen mukaan. Tässä niin kuin pari esimerkkiä B2B, B2C-alueelta, mutta on niitä tietysti enemmänkin, mutta en mä tässä enempää nyt sitten. Joo, se oli hyvä. Mikä se on Markolla siellä niin kuin päällimmäisenä, mitä nyt sen muutaman jo heititkin, mutta onko muita? No jos mä nyt otan tuolta B2B-puolelta tai niin kuin tällaisesta ympäristöstä, niin kyllä mun mielestä esimerkiksi Geonova, esimerkiksi tällainen firma, joka tekee näitä maalämpöratkaisuja, ne tekee siis niin, että ne tuottaa siis ikään kuin maalämmöllä sen energian palveluna. Sun ei tarvitse miettiä poraamista, ei mitään säästämistä, ei yhtään mitään. Eli sä voit tavallaan korvata ilman, että se maksaa niin kuin nyt sulle suoraan mitään, niin tavallaan niin kuin kaukolämmön maalämmöllä avaimet käteen kilpailukykyiseen hintaan. Eli sä hoidat niin kuin sen koko jutun ja lähetät vain yhden tämmöisen laskun. Tämmöiset yksinkertaiset jutut, joita muut ei ole vielä tehnyt, on isoja niin kuin game changereita markkinalla ja ne on siis sellaisia, että tollainen on, tiedätkö,
parissa vuodessa miljardibisnes ja aika vähän. Muutama tekee sitten samaa, muutamat tulee tekemään, mutta esimerkiksi tuossa tapauksessa NS niin kuin energiapalveluna niin kuin, kenelle tahansa niin kuin yrityksille, asunto-osakeyhtiöille, niin tämä on hieno esimerkki. Kyllä. Hei, katsotaan mitä meille on sinne syntynyt, minkälaista matskua löytyy. Mitä sinne on avattu. Siellä esimerkiksi Siniselle merelle. Todellinen kasvu edellyttää sinistä merta. Ja mistä se kasvu on siellä tehtävissä. Tuosta Markku vähän avasit siinä sinisestä merestä ja mitä se tarkoittaa. Niin mitkä on ne helpoimmat askeleet sinne siniselle merelle, että sinne pääsee? Siitä on paljon puhuttu ja niin kuin kirjakin on jo niin kuin toistakymmentä vuotta vanha, milloin kun se avattiin tämä termi. Niin mitä se vaatii? Mitkä on ensimmäiset stepit, jos puhutaan niin kuin yrityksistä B2B-markkinaa, niin mitkä on ensimmäiset stepit? Joo. Kuuluuko mun ääni nyt? Joo. Joo, mulla on vaan lukko, että mikrofoni on pois käytöstä, eli mä tiedän, että kun toi on tossa, niin se on kuitenkin käytössä jatkossakin. Niin joo, se on se, että mä puhuin siitä niin kuin strategisesta kilpailuedusta tai radikaalista innovaatiosta ja ratkaisevasta kilpailuedusta, niin mä tavallaan olen kiitollinen sille Sinisen meren ajattelulle, paitsi että mä itse perehdyin siihen maailmaan, niin myöskin, että ne on myynyt niin kuin ajatuksen siitä, että tulkaa pois sieltä punaiselta mereltä. Nyt vaan sitten se Sininen meri jää sillä tavalla mun näkökulmasta, että mä oon yrittänyt tehdä pikkusen paremman siitä, että mä oon tuonut tämän markkinalähtöisen ajattelun, mitä sitten siinä Sinisessä meressä ei ole. Nehän toimii niin kuin olemassa olevien tuotteiden varassa. Siellä alennetaan hintaa tai vähennetään tuoteominaisuuksia ja niin päin pois. Niin mutta kyllä se on niin kuin se, että sinne pitää osaa purjehtia, se on se, ja se pitää sisäistää se Sininen meri, mitä se tarkoittaa, jotta sitten pystyy se niin kuin kelaamaan sitä ajatusta sen Sinisen meren näkökulmasta. Eli pois sieltä punaiset meret, se on ensimmäinen ehto. Ja se ei vielä tarkoita sitä, että ymmärretään Sinistä merta. Sen jälkeen pitää nähdä silmissään se Sininen meri ja ymmärtää sen syvin filosofinen olemus. Niin ei se sen kummempi asia ole. Mitäs Marko, jos ajattelet tuolla, että se on Sinistä merestä, jos vielä puhutaan, niin mitkä on ne kompastuskivet, kun lähdetään sitä kohti menemään? Mikä on ne mun mielestä yleinen kompastuskivi on jotenkin se, että meidän pitää niin kuin kaikin tavoin olla aivan totaalisen erilainen kuin kaikki muut. Tiedätkö? Tai joku tällainen, niin se on aika yleinen, että Siniselle merelle pääseminen riittää, että sä jollain oleellisella tavalla teet jonkun jutun erilainen. Sun ei tarvitse olla mikään niin kuin megadisruptori, vaan joku tämmöinen aika simppeli tavallaan juttu voi olla aivan tärkeä tavallaan niin kuin asia, niin sen kun muistaisi, niin helpottaisi ja tulisi enemmän semmoisia lähtöjä, että aika usein myös ollaan niin kuin toivottomia, että todetaan, että ollaan siellä punaisella merellä ja veri tulee niin kuin korvista ja suusta sisään, mutta mitä ei voida tehdä. Ja tuossa oli hyvä jatko nyt tähän liittyen, tähän Siniseen merenkin vielä, kun se löydetään, sitä ruvetaan tekemään, niin missä vaiheessa täytyy ruveta sielläkin, kun löytyy se paikka, niin keskittyä sen hallitsemiseen luomisen sijaan, että nyt me ei enää niin kuin pyritä tekemään sitä, niin missä on se tipping point, että nyt meidän pitää lähteä vaan niin kuin, tämä on se ja tässä mennään, ettei lähdetä enää yrittääkään siihen niin kuin kohtaan mitään uutta. Niin onko sitä tunnistettu? No se varmaan vaihtuu niin kuin toimialasta riippuen, mutta olennaista kai on se, että ottaa sen, niin kuin jos on startupista, ottaa sen jonkunlaisen odotetun kohderyhmäymmärryksen siihen mukaan, että mihin vaiheeseen tämä tulee asiakkaan toimintaa, mitä se hyödyttää sitä asiakasta, miten tämä ominaisuus auttaa, minkälaisia merkitykset on asiakkaalle. Niin se on sitten se, niin kuin se palloseinä siinä. Eli tämä on se ajatus siitä fit from market, ettei vaan ajeta sitä, niin kuin, sitä jollaa sinne Siniselle merelle ja huomataan, että nyt ollaan ihan tuuliajoilla. Että ei ole niin kuin missään kiinnikettä tai ankkuripaikkaa, mihin voisi ruveta sitä kiinnittämään sitä purtta siellä. Ja sitten tietenkin pitää ehkä sitten, ei kannata niin kuin suomalaisella sanotaan, että me hierotaan ihan liikaa, että pitää olla perfect. Ehkä semmoista ei tarvitse. Ruotsalaiset voisi oppia sen, että sen puoleksi valmiin tuotteenkin voi viedä jo jonnekin pieneen testiin ja kokeilla, että miten tämä nyt resonoi sitten tässä porukassa. Että kuunnellaan vähän niiden näkemyksiä. Se on ihan hyvä ottaa myöskin kommentteja, koska se on sitä just sitä palloseinän hyväksikäyttöä, että saadaan sieltä palautetta.
tälle idealle tai innovaatioaihiolle tai startup-idealle. Tässä on tämmöinen kiinnostava tuolla kanssa tuo hintakilpailun välttäminen. Ja jos mietittiin, äsken puhuttiin niistä case-esimerkeistä, niin mikä on tämmöinen tähän hintakilpailun välttämiseen liittyen paras case-esimerkki? Että on löytetty se sopivuus sinne markkinaan, niin että miten on voitu välttää hintakilpailu? Mikä on niin jos ajatellaan, niin Marko, sulla semmoinen esimerkki tähän liittyen? No tuossa on tietysti yksi tosi tärkeä asia yrittää pilkkoa se asia tavallaan niin kuin osiinsa. Että eikö niin, että jos vaikka on niin, että joku tietty osa sitä asiaa koetaan, että se on tällainen niin kuin bulkkiasia, niin sen ympärille voi usein tehdä jotain palvelua, jotain muuta varmistusta, joka tavallaan niin kuin rikkoo sitä asiaa. Eli ei katsota sitä hintaa niin kuin yhtenä ikään kuin pisteenä, vaan se on niin kuin, katsotaan siinä ympärillä olevia arvon palasia ja tuodaan sinne niin kuin lisää juttuja. Siis, nämä ei ole siis asioita, mistä ihmiset on kauhean innoissaan, mutta esimerkiksi lentoyhtiöt on onnistunut tekemään sitä aika paljon paremmin niin, että jos sä nyt sitten haluat päästä turvajonon ohi tai jos sä haluat, että sä saat ruokaa koneessa ja kaikkea muuta, niin niistä tulee erillinen hinta ja tämä helpottaa merkittävästi verisistäkin hintakilpailussa asioissa ja koko ajan innovoida sitä, mitä muuta tämä on. Että sellaista pitää tehdä, että se on vaivan näkö, että helppoja keinoja ei ole. Että hintoja aina vertaillaan ja se on normaalia. Mutta se, että sä teet siitä vähän niin kuin tavallaan niin kuin monipuolisen sen lisäksi, että sä pyrit olla aina se ykkönen ja se uusi, joka tuo jotain vähän sellaista, mitä nämä muut ei ole. Mutta mun mielestä niin kuin pilkkominen ja modularisointi on älyttömän tärkeää. Ja yhtäkkiä sä voit iloksesi huomata, että sun vaikka palvelusta ei muuten haluta hirveästi maksaa, mutta jos sä pystyt toteuttamaan sen välittömästi, niin siinä maksetaankin älyttömän paljon. Joo, tämä just. Tuo on hyvä tuo lentokone-esimerkki, että jotkut haluaa päästä jonoon, on tarve päästä jonoon. Ja toinen on sitten, että se hintakilpailu usein ajatellaan sitten niin kuin euromääräisenä, mutta hintaahan liittyy paljon muitakin ulottuvuuksia sen esimerkiksi arvojen näkökulmasta, että jos on joku tietty tuote, jonka ulkomaalainen valmistaja myy halvemmalla, mutta onko se kotimaisuustekijä siinä niin kuin hintaan olennaisesti vaikuttava arvo, niin kaikki nämä kannattaa myöskin purkaa esiin sitten. Ja se ympäristövaikutukset, koko se elinkaaren ketju ja muuta, niin hinta ei ole niin yksinkertainen asia, kun sitä osaa tarkastella uudesta näkökulmasta. Tässä tuli esimerkki mieleen, oliko se tällä viikolla Hesarissa oli näistä koulukuvista, ja ne on kilpailutettu, hinta vetty alas 50 senttiä per kuva, mutta sitten jos halusit hiilihyvittää sen, ne maksoi 10 tai otit jonkun toisen kuvan sieltä, se maksoi 10, ja siinä jutussahan sanottiin suoraan, että kilpailutulla hinnalla ne yritykset ei pärjää, mutta näillä lisäpalveluilla, mitkä on moduloitu tuonne noin niin kuin Marko toit esille, niin sitten niillä tehdään se tulos siellä. Eli miten tämä nyt kuvaili? Sä oot kilpailuhinnalla, mutta sitten sä tuot ne lisäpalvelut sinne, jotka muuttaakin sen kokonaiskuvan sitten erilaisiksi. Joo, ja vaikka sanotaan, että me ollaan pieni markkina, mutta on meillä kuitenkin sitten niitä alasegmenttejä, joilla on erilaisia tarpeita on hyvin paljon. Ja se kannattaa niin kuin ottaa huomioon just tässä palvelun-listamisessa. Täällä oli vielä tuohon Siniseen mereen vielä hyvä kysymys, kun liitytään. Te olette paljon noiden kanssa pyörinyt ja täällä porukasta miettii kanssa ja osuu, niin mistä pitää olla valmis luopumaan, että pääsee siinä ajattelussa siitä niin kuin omasta kehästä eroon, että millä keinoilla sinne pystytään menemään? Ensin on ihan pakko sanoa se, että ylipäätään mun mielestä kaikissa yrityksissä ja kaikissa jutuissa tehdään valtavasti epäolennaisia asioita, jotka pitäisi tehdä ihan minimillä tai ollenkaan. Tämä on aivan siis selvä niin kuin, tavallaan niin kuin asia, että näin on. No sitten jos menee sinne Siniselle merelle, niin kaikkien sellaisten punaisten merien asioiden tekeminen, joka ei ole välttämätöntä, niin sehän tietysti pitäisi ikään kuin jättää pois, mutta mulla on siinä ihan älyttömän huonoja. Eli me helposti tehdään niin, että kaiken jo nykyisen tekemisen päälle, niin me tehdään vielä Sininen meri työryhmä ja sitten ne vähän puuhastelee siellä. Että tavallaan niin kuin radikaali se, että koko ajan luopuu turhista säännöistä, turhista palavereista, turhista käytännöistä, kaikesta sellaista, joka ei enää ole tavallaan relevanttia, niin se olisi sellainen kuri, jota tarvittaisiin, jotta uutta voi luoda. Ja niin kuin tällaiseen ajatteluun niin olisi niin kuin hyvä meidän lietsoa sekä omassa elämässä on hyvä aina vähän miettiä, että teekö mä vielä asioita, joita mun ei ehkä kannattaisi tehdä, puhumattakaan kun me ryhmänä tehdään yrityksessä, niin
kaikki mihin aikaa menee, joka ei tuota sitä arvoa, niin ne on kyllä semmoisia asioita, jotka pitäisi mun mielestä läpivalaista. Joo. Ja toinen, tuohon voisi jatkaa sillä, että talousnobelistimme Bengt Holmström on sanonut hyvin, että kun meillä on yrityksissä ihan älyttömästi erilaista osaamista, tiedollista ja taidollista, mutta me ollaan totuttu sen dominantin logiikan mukaan toimimaan tietyllä tavalla, niin on hyvä katsoa sitä organisaatiota, että ei ajatella niin, että tätä asiaa ovat aina pohtineet nämä ihmiset. Voisiko tämä olla laajennettu ryhmä? Voiko tämän sekoittaa? Voiko luoda jotain uudenlaisia kombinaatioita ja tiimejä? Ja sitä kautta saada välttää se Holmströmin, että suomalainen yritys alisuorittaa, eli kaikki se osaaminen saataisiin sieltä niin kuin reippaasti esiin. Se on selvää, että yrityksissä on erilaista niin kuin kykyä luoda uutta arvoa. Täytyy olla vaan sitten niin kuin johdolla ikään kuin silmää siitä, että ketkä voisi olla semmoisia ihmisiä, jotka lähtee viemään tätä, niin kuin vaikka jos kilpailuudesta puhutaan tai innovaatiosta, lähtee viemään tätä eteenpäin. Voi olla, että niille ei ole kaluunoita kaulassa niin kuin omassa roolissaan, mutta me tiedetään, että organisaatiossa on aina niitä tyyppejä, jotka sitten niin kuin lounaallakin saa heittää hyviä ideoita koko ajan siitä, mitä me voitaisiin tehdä. Se on niin kuin sitä niin kuin johtamista, se on leadershipia sitten enemmän, ja se on niin kuin johdolle tärkeää osaamista. Joo, ja varmaan ihan älyttömän tärkeä osa johtamista on muistaa ja tietää se, että uudet ideat ja innovaatiot, niin ne aina tapetaan joka paikassa ihan älyttömän tehokkaasti. Eli siis niin kuin se vaatii oikein tietoista niin kuin tavallaan kaivamista antaa uusille ideoille mahdollisuus. Ja jos ei siitä ole niin kuin tavallaan tietoinen, jos olet niin kuin yrittäjä tai hallituksen puheenjohtaja tai toimari tai joku tällainen, jos et tiedä tätä, niin kaikki hyvät ideat sun firmassa niin kuin kuolee aivan varmasti. Et pitää muistaa, että jos niinkin fantastinen innovaattori kuin vaikka Novo Nordisk, niin se yritti itse tappaa sen oman innovaationsa niin kuin todella tehokkaasti, todella monen vuoden ajan. Jopa siinä hetkessä, kun tämä innovaatio oli jo keksitty, niin yrityksen koko johto ehdotti, että myydään tämä firma ja lopetetaan niin kuin yritystoiminta, koska meillä ei ole mitään tulevaisuutta. Niin tämä on niin kuin hyvä muistaa, miten niin kuin karseessa paikassa me tavallaan niin kuin ollaan näissä jutuissa ja miten vahvaa niin kuin tällaista pyrkyryyttä tämmöisen niin kuin uuden luomiseen niin kuin meillä pitäisi olla, jotta sillä on joku mahdollisuus, koska jostain syystä niin me ollaan me hakeudutaan sinne Punaiseen mereen niin, että me ikään kuin lyödään itsellemme niin kuin tikareita, jotta sitä verta tulisi. Joo, ja tämä luovuusterminä pitäisi niin kuin ymmärtää Suomessa ihan eri tavalla. Aina ajatellaan helposti, että hankitaan teräviä tyyppejä tähän yritykseen, niin kyllä me pärjätään. Mä väitän, että sen rinnalle pitää tulla ajatus siitä, me tarvitaan lahjakkaita ihmisiä. Mä en ole ehkä, Marko, kiitos mainitsit, että mä oon tehnyt innovaation, niin kyllä mä oon tehnyt innovaation. Mä en ole ehkä maailman fiksuin ihminen, mutta olin riittävän fiksu ja riittävän lahjakas, että pystyin sen tekemään. Se oli niin kuin se voittava resepti tässä mun KV-kirjassa. Mä oon samaa mieltä, ja jos sun kamera olisi päällä, niin sä olet myös liittävän hyvän näköinen, vaikka et parhaan näköinen. Hei, kokeilepas Markku, meneekö kamera päälle, jos sä klikkaat sitä? Jos se mikkikin toimii, niin saadaanko me vielä kameran päälle loppua kohti? Ei me saada. Ei se mitään. Ei se mitään. Hei, joo. Hypätään vielä toiselle kierrokselle, vähän ravistellaan lisää, niin jos sä vaikka nappaat sieltä se hintakilpailun välttäminen, musta siinä oli hyviä pointteja, ja hypätään toinen kierros. Ja nyt tässä sama kuvio, että jos osallistujat nyt valitkaa siitä näkökulmasta, että mitä teidän tällä hetkellä pitäisi lähteä edistämään ja miksi, millä perusteella. Ja siihen voisi saada pientä sparriakin tästä nyt, että lähdetään hakemaan sitä kilpailuetua, niin mikä sun oman roolin, oman työn, oman organisaation kannalta olisi se, mitä pitäisi lähteä edistämään seuraavana, ja miksi? Kirjoittakaa sinne että miksi se on. Mutta samalla mä tässä kysyisin nyt Markku sulta ja Markolta. Tuolla tuli yksi kysymys liittyen sinne strategian ytimeen, että jos tuotteella on jo kilpailuetu, niin onko silloin se kasvun tekeminen helppoa? No, jos mä vaikka, tietenkin se ei ole niin kuin, se ei ole lisenssi sen kasvun tekemiseen, vaan liiketoimintamalli, yhteistyökumppanit, se osaaminen, millä se viedään markkinoille, on tietysti ihan olennaista. Mutta
sen kilpailuiden löytäminen on ehkä kaikkein keskeisin juttu. Kyllä mä uskon, että kaikki muu seuraa sit. Se on hyvää rekrytointia ja hyvää pelisilmää, ja jos sulla on hyvä liikeidea, startup-yritys kyseessä, niin kyllä siihen löytyy sitten rahoitustakin varmasti. Mutta jos sä lähdet rahoittajille kertoa, että me ollaan tehty tämä sama juttu, jota Suomessa tekee 4 ja maailmalla 5, ja me ollaan vähän parempi tässä, väität vaan, että me ollaan vähän parempi, niin ei se varmasti innosta sitä erityyppistä rahoittajaakaan. Ja ehkä tähän, jos Marko vielä jatkaa, niin jatkokysymyksenä vielä, että onko joku semmoinen hyvä esimerkki jollain tuotteella, jolla on kilpailuetu ollut selkeästi, mutta josta ei ole tullut yhtään mitään? Varmaan sellaisia löytyy. Lähinnähän tuossa on kysymys se, että kun usein sanotaan, että onko se helppoa, niin ei varmasti ole helppoa. Siis menestys vaatii aina kovaa vaivan näköä, että se on niin kuin vaivalloista, mutta se on siis se on vaivalloista, mutta se on ihan älyttömän vaikeaa ilman sitä. Eli siis tavallaan niin kuin, ei se yksin mitään autuaksi tee, mutta jos nyt miettii asioita, mitä olisi hyvä olla, niin jos sä kasvua haluat tehdä, niin toi on just sellainen asia, mihin kannattaisi niin kuin panna erityisen paljon paukkuja. Että meillä on liian paljon tapana tehdä sitä, mitä muutkin niin kuin tekee. Me matkitaan jotain, me yritetään tehdä joku sama juttu, tiedätkö, vähän samalla lailla ilman, että siinä on sitä ratkaisevaa niin kuin paremmuutta. Ja sellaiselle ei ole tarvetta. Maailma on aivan täynnä tuotteita ja palveluja, yrityksiä ja asioita, joita kukaan ei tarvitse. Ja sellaisen, esimerkiksi jos olet vaikka myyntihommissa sellaisessa, niin onpa muuten mahtavaa. No niin kuin turpaansa joka päivä, tiedätkö, niin en tiedä, onko sitten niin kuin se elämä, mitä haluaa tehdä, niin menee ehkä mieluummin sitten myyjäksi sellaiseen firmaan, missä on jotain niin kuin aidosti tavallaan niin kuin parempaa. Joo, ja varmaan saa ihan henkilökohtaisesti paremman motivaationkin siihen tekemiseen, joka on niin kuin tuloksen kannalta ihan, yrityksen ja oman tuloksen kannalta ihan keskeinen tekijä, se sisäinen motivaatio siihen tekemiseen. On, niin ei kannata tavallaan just sisäistä motivaatiota, tahtoa ja uskoa, niin niitä ei pidä niin kuin tavallaan unohtaa, että vaikka se oma kilpailuetu ei olisi ihan kirkkain maailmassa, niin se kuitenkin on olemassa, jos siihen uskoo kovasti, niin sä voit saada niin kuin paljon asioita aikaiseksi. Että siitä ei ole apua, vaikka sä löytäit sen hyvän kirkkaan kilpailun, mutta sä et itse usko, että niin kuin saa porukkaa sen taakse, niin ei se niin kuin auta teoriassa. Sen takia kalvoharjoitukset ei riitä. Meidän pitää oikeasti tehdä ne jutut. Et jos pitää valita, niin kuin, että kalvo on ihan hyvä väline niin kuin kirjata jotain juttuja ja ajatuksia, mutta kyllä se tekeminen niin kuin tavallaan sitten kuitenkin lopulta ratkaisee. Eli jos kiteyttelisi, niin se kilpailu on niin hyvä alku ja oikeastaan niin erinomainen lähtökohta, mutta että se tarvii paljon muuta sitten vielä ympärille, että sitä voidaan lähteä hyödyntämään ja sen kautta viemään sitä eteenpäin. Kyllä. Joo, se on liiketoimintamalli, verkostot, kaikki, ketä sen toteuttamiseen, tuotantoon ja lunastukseen vaikuttaa. Joo. No hei, katsotaan mitä meille on tullut tästä, mitenkä meidän osallisuudet näkee, että mikä heidän toimintaa edistäisi eniten. No siellä on nyt kilpailuihin vertaaminen. Lähtökohtaisesti ajattelen, että tällaista tulisi välttää. Onko väärässä? Mutta kuinka muuten kilpailuedun saa markkinoitua helposti ymmärrettäväksi? Eli tässä on aika hyvä kysymys. Jos sä luot uuden markkinan, sulla ei ole kilpailijoita. Mutta mistä tämä niin lähdetään liikkeelle? Siis sulla on kokonaan uuden markkinan vai jo olemassa? Se kysymys oli, että kilpailuihin vertaamista pitäisi välttää ja oletuksena, että pitääkö välttää kilpailuihin vertaamista. Mutta miten se kilpailuedun saa markkinoitua asiakkaalle, jos sillä ei ole vertailupistettä sillä asiakkaalla? Joo, eli silloin niin kun on radikaalista uudesta tuotteesta kyse, semmoisesta, jota asiakas ei edes mielessään osaa hahmottaa, että okei, tälläkin voisi olla. Niin. Joo, toi punainen tarkoittaa tuossa, väri on valittu sillä tavalla, että se on niin kuin se, mitä pitäisi pyrkiä välttämään, se on sitä punaista merta. Eli kilpailijoihin vertaaminen tarkoittaa sitä, että sitä on hyvä tietää, mitä kilpailijat tekee, mikä siellä toimivien brändien niin kuin rooli on asiakkaiden elämässä, miten ne brändit asettuu keskenään, tai tuotteet tai tuotemerkit, niin on hyvä tietää, mutta se ei ole kuitenkaan se, että sieltä aletaan poimia niin kuin niitä tekijöitä, joilla me sitten se oma tuote rakennetaan. Niin tämä on ton kortin niin kuin
perusidea. Eli pyritään välttämään sitä punaista merta, mutta on hyvä tietää, ne kilpailijat antaa tietoa siitä markkinasta valtavasti. Ja sitten se, lähinnä varmaan se, mitä tuossa niin pitää varoa, on se, että sitten helposti me ajatellaan, että kaikki on jo keksitty. Eli jos kilpailijalla on tietty argumentaatio, tietyt tuotteet, me niin vähän hölmönä niin tuijotetaan sitä ja unohdetaan ne näkökulmat, mitä se kilpailija ei ehkä ole ajatellut tai tuonut esiin tai niin tavallaan kehittänyt. Et jos haluaa varsinkin niin kasvaa niitä kilpailijoita nopeammin ja mennä ohi, niin on hyvä yrittää jollain lailla niin tuoda jotain uutta, miettiä joku uusi kulma ja osoittaa olevansa niin se asiakkaan kannalta jotenkin parempi. Että aika usein tämmöinen niin kuin harjoitus menee sille, että me tehdään NS-positiointiharjoitusta ja me katsotaan, että miten me positioidutaan suhteessa kilpailijoihin, mutta me ei niin kuin tavallaan mennä, tiedätkö, sinne asiakkaalle niin kuin perustarpeeseen ja silloin jää hirveän paljon niin kuin näkemättä. Että toi oli varmaan Markun pointti tuossa erinomaisessa kortissa. Joo, se oli just se, että me haetaan se white space sieltä kilpailijoiden joukosta, kun se ei ole olennaista. Se kilpailijoiden joukko oli se nyt sitten nelikenttäanalyysi, SWOT tai mikä tahansa kertoo, mitä siellä miten tätä kategoriaa arvostetaan. Onko se arvostus esimerkiksi hiipumassa? Jos se on hiipumassa, niin sitten kannattaa miettiä, että voidaanko me tehdä siihen jotain kokonaan uutta. Ja se kilpailuedun vieminen läpi, niin otan tuosta taas tuon vaatelaastarin esimerkiksi, että juttelin tämän vaatelaastarin perustajan kanssa silloin, kun aloin kotimaista kirjaa tekemään, ja hän oli aika tuskainen siitä, kun ihmiset ei ne ymmärsi se idea, mutta kun sitä ei koskaan aikaisemmin sitä vaatteiden korjaamista laastarin keinoin ollut käytetty, niin mä kannustin häntä, että anna mennä vaan, että sulla on vielä kova juttu käsissä, niin siinä oli, että hän osasi olla sitten määrätietoinen ja uskoa siihen juttuun, ja tässä tapauksessa tietysti oli se perusidea oli aika yksinkertainen niin kuin esittää, että tässä on rikki mennyt vaate, tässä on laastari, ne kohdatkoon toisensa. Mutta se minds hates confusion, eli kun tuodaan jotain radikaalia uutta, niin kuin tässä kysymyksessä oli, niin se vaatii sitten sitä määrätietoista uskoa siihen omaan asiaan. Se aika vahvasti sieltä nyt niin kuin tuli esille, että mitä se nyt tarkoittaa. Ja tuossa oli, no joo, eiköhän se siitä niin kuin tullut niin kuin ajatus selväksi. Meillä rupeaa tämä niin kuin keskustelu on sen verran vauhikasta tässä näin, että tämä rupeaa olemaan niin kuin kasassa. Meillä on niin kuin loppu hämöttää ja otetaan tästä näin se kilpailuihin vertaaminen ja hypätään suoraan meidän kiteytysvaiheeseen. Ja ota vaikka siitä se hintakilpailun välttäminen. Ja meillä on yksi loppukysymys kaikille. Ja se kysymys kuuluu, että nyt kun olet kuullut tässä tätä alustusta, niin mikä on se sinun ajattelun uusi viitekehys, mitä lähdet nyt viemään eteenpäin? Mikä on tavallaan se löytö? Mitä uutta mä sain? Mitä mä opin tässä näin, jonka avulla me lähdetään nyt hakemaan sitä kilpailuetua mun organisaatiossa, mun tiimissä, mun työyhteisössä? Niin jokainen voi puhelimelta kirjoittaa nyt siihen niitä ajatuksia esille tämän tiimoilta. Ja samaan aikaan kun kirjoittelette, niin mä laitan tänne linkin chattiin ja koodilla Vierula täältä linkistä pystyy lunastamaan 3 kuukaudeksi tämän Markun tekemän pakaan käyttöönsä. Eli pääsette omalla porukalla pelaamaan sitä, pääsette löytää sitä, hahmottaa, että mistä mahdollisesti se meidän kilpailuetu löytyy. Ja mitä tässä sitten on suositeltavaa, niin kannattaa lukea Markun kirja. Ja Markun kirjassa on ihan käytännön työkaluja, miten sitä pystytään sitten lähteä kirkastamaan, mitä me voidaan tehdä käytännössä. Eli sitä, että pääsette aluksi hahmottaa, että mistä kannattaa aloittaa tämän keskustelun avulla oman tiimin kanssa, oman organisaation kanssa, ja sen jälkeen pääsette Markun kirjan avulla syventyä sinne, että mitä me tehdään nyt käytännössä. Että siellä on paljon hyviä case-esimerkkejä, työkaluja, että päästään niin kuin liikkeelle sen kanssa, että mitä me lähdetään tekemään, mitkä on ne next steps. Kysyttiin tuolla aikaisemminkin, että mitkä on seuraavat askeleet, jotta me päästäisiin se meidän kilpailuetu löytää sieltä. Iso kiitos Marko ja Markku. Niin haluaisitko Marko vielä aloittaa loppusanoilla ja sen jälkeen vielä Markku, jos sanot vielä oman asian, niin päästään klousaamaan tämä tilaisuus. Ja muistakaa, kun viimeistellään vielä peli,
niin antakaa vielä palautetta, laittakaa oma sähköposti, niin saatte nämä Sussen tekevät muistiinpanot vielä itsellenne. Mutta ole hyvä, Marko, kerro oma kiteytyksesi tästä. No mun mielestä on ensinnäkin mahtavaa, että toi peli ja noi kortit on nyt käytössä. Mä luulen, että tämä ei ole ehkä niin vaikeaa tämä tämmöisen kilpailuedun löytäminen, kuin me usein ajatellaan. Ja rohkeasti vaan etsimään, ja jos tiimillä vielä näiden tämmöisten korttien kanssa tekee, niin mä uskon, että se voi olla aika hyvä tapa. Niin rohkaise, että yrittäkää tehdä sitä ja ottakaa kaveri tai tiimi tai joku mukaan, niin se voi olla hyvä idea. Et kiitos vaan muuten kaikille kiinnostuksesta. Mitä Markku haluat vielä linjata loppua kohden? Niin, mä sanon vielä tuosta korttipakasta, että se oli aikamoinen urakka ja kiitän kaikkia, ketkä sen tekemisessä oli, että me jouduttiin kuitenkin sitten kaikki, se on vähän niin kuin se kuun pimeä puoli. Me tiedetään, että se on siellä ja nyt nämä kortit auttaa avaamaan sen kuun pimeän puolen. Siellä on erinäköisiä teemoja ja me ollaan sitten yritetty hyvin konkreettisesti avata se koko ajattelu tämän korttipakan avulla ja mitä mä sitä nyt tuossa kattelin, niin olin erittäin tyytyväinen siihen työhön. Pointtihan on siinä, että jos sä haluat luoda uutta kulttuuria, niin sanat on siinä se, millä se kulttuuri syntyy. Ja nyt me ollaan sitten luotu korttipakka, jolla se sanasto, se spektri on erittäin 3D, voisi sanoa niin kuin ulotteinen, että siitä pääsee hyvin kiinni. Sen jälkeen sitten, kun se on sisäistetty, niin on hyvä lähteä sitten kehittämään sitä ihan uuden ajattelun pohjalta. Ei ole vaaraa, että tulee sitten se punainen meri alkaa roiskua naamalle. Hei, iso kiitos Marko, iso kiitos Markku. Me laitetaan tästä vielä materiaalia tulee sitten kaikille osallistujille, että jos joku juttu jää ja noi koodit ja muut. Niin mä uskon, että tällä saadaan taas pikkusen uutta ajatteluvirtaa syksyyn. Onneksi on vielä aurinkoinen syksy. Niin kiitos kaikille ja palataan taas asiaan. Joo, kiitos.